mentioned a poem last time we talked. My promise. Thank you.
Contacta Janitor if you need to get through. Broken? How many dead ends can this place have? We need to find Ati. No, Ati. Now this boy left, said the son of Annikki Tähti. My assistant will keep work in the glove and the house standing. Lomille lumps, holiday humps. How can anyone even get out of here while the building's sealed? Let alone go on a holiday. Thank you.
puista, hyvä näkyvyys. Suomenlahden länsiosa, Pohjois-Itämeri, etelän ja lounaan. Ja illalla suunnaltaan vaihtelevaa tuulta 4-6 metriä. Yöllä tuuli väliaikaisemmin. Hyvä näkyvyys. Selkämeren pohjoispuolta meren tuuli ja Perämeri suunnaltaan vaihtelevaa tuulta 3-6 ja hyvä näkyvyys. Tämä rannikkoasemilla tänään kello 11. Kohta rahti, kuuntelutaan, kuinka, kutua, rakuvuista yli 20 kilometriä. Kaupohdan kohdus 15, selkeää yli 20. Helsinki-Katajaluoto 18, Etelä-Kaakko 4, kutua, yli 20. Vokassään 17, Russarö 18, Tyyntä, Ylvistä, yli 20. Rista 16, Etelä 5, Puolipilvistä, yli 20. Russarö 18, Etelä 3, melkein selkeää, yli 20. Tyyhan 17, Kaakko 4, selkeää. Sandö 20, Tyyntä, selkeä, yli 20. Kaakko etelä 4, melkein selkeä, yli 20.